Nonni, eli terve. Me ollaan Joensuusta, Siunsoten lastensuojelusta. Me ollaan kotiin vietävä perhekuntoutus Kuperkeikka. Meidän tiimiin kuuluu 4 ohjaajaa, joista mie on siis yksi, Räsäsen Jaana. Joo, Jaana Vainikainen. Ja Pirjo Salmi. Sebastian Martin ei tänään päässyt paikalle. Okei, miksi me ollaan Kuperkeikka? Me ollaan Kuperkeikka siksi, että me ollaan lähdetty tekemään perhekuntoutusta kotiin vietävänä. Ja me ajateltiin jotenkin silleen, että perheessä tarvii tapahtua aikamoinen kuperkeikka, että saavutetaan muutos työskentelyssä ne tavoitteet, mitä on asetettu. Ja siinähän se perhekuntoutus on myös tehnyt sanana kuperkeikan tuossa meidän sanassa. Ja se keikka on myös ihan tarkoituksellisesti siinä, että meidän työskentelyssä onkin tavoite, että me ollaan vaan tietyn aikaa. Ja perhekin tietää sen jo lähtökohtaisesti. Me ollaan siis LAPE-hanke, jonka rahoitus tulee kantakaupungin ja läntisen alueen ostopalvelun budjetista. Meidän määrä olla tuonne vuoteen 19 joulukuuhun, eli me ollaan aika vähän aikaa oltu. Me ollaan puoli vuotta nyt siis työskennelty, että se perspektiivi huomioidaan tässä, että kehittämisen alussa, mutta innokkaana kylläkin. Eli tosiaan toukokuusta lähtien meillä on tällä hetkellä tähän mennessä ollut 18 asiakasperhettä mukana meidän työskentelyssä. Ja me työskennellään 7 päivänä viikossa, meillä on mahdollisuus työskennellä, ja noin 3 kertaa viikossa. Ja me räätälöidään meidän työskentelyperheet tarpeen mukaan, että 1-8 tuntia on aina tapaamisen mitta. Se katsotaan, mikä se on se tarve. Meillä on tällä hetkellä alueena, siis sinne joulukuun loppuun asti, on lastensuojelun asiakkuudessa olevat perheet, jotka on sekä keskisen että läntisen alueella meidän tuolla Pohjois-Karjalassa. Meidän tiimi kokoontuu joka viikko ja meillä on esimiehet vahvana tukena, palvelupäällikkö Esko Oikarinen ja sitten johtavana sosiaalityöntekijänä on Reetta Jokinen. Ja tämä esimiesten tuki on valtavan tärkeä. Sen lisäksi me saadaan konsultoida suurin piirtein joka toinen viikko apulaisylilääkäriä Sanni Penttilää, joka on kyllä ollut ihan korvaamaton apu myöskin. Ja yhteistyössä Liisa Jokinen tuolta Soslapsikylästä on koko ajan kehittämässä meidän kanssa tätä kotiin vietävää perhekuntoutusta. Et sillain ryhdikäs tuki meillä kyllä tässä on. Ja me kokoonnutaan joka kuukausi yhden päivän ajan Liisa Jokisen johdolla sitten tämmöiseen työpajatyöskentelyyn. Tällä viikolla meillä on perjantaina. Sen lisäksi me ollaan kyllä onneksemme myös saatu nyt sitten tämmöinen Anna-Maria Parviainen Itä-Suomen yliopistosta tekemään pro gradu -tutkielmaa tästä asiakkaan näkökulmasta. Täällä on paljon puhuttu siitä, että se asiakkaan näkökulma ja kokemusasiantuntijuus on tosi tärkeä. Ja me ollaan siitä hirveän onnellisia, että ollaan saatu nyt tähän heti alkuun ja kärkeen, niin meillä on tällä hetkellä asiakkaiden haastattelut menossa. Meidän työskentely on jaettu tämmöiseen 4 vaiheeseen, että tämä selkeyttää ja jäsentää tätä työskentelyä meille, mutta myös sitten asiakkaille. Eli asiakkaillekin kerrotaan tasan tarkkaan, että mikä vaihe on menossa ja mitä se käytännössä sitten tarkoittaa. Ja ensimmäisenä vaiheena toi valmisteluvaihe. Valmisteluvaiheessa korostuu sosiaalityöntekijän rooli, eli lapsen asioista vastaava sosiaalityöntekijä tekee meille lähetteen, joka on semmoista pohjatietoa sille työskentelylle ja myöskin tämmöiset alustavat tavoitteet. Ja sosiaalityöntekijän tehtävä tässä vaiheessa on sitä motivoida perhettä, mutta myös arvioida sitä, että onko tämä perhe sopiva tämmöiseen perhekuntoutustyyppiseen työskentelyyn, joka on aika rankka interventio, koska tiivistä työskentelystä on kysymys. Ja käydään tässä valmisteluvaiheessa sitä sosiaalityöntekijä käy keskustelua perheen kanssa ja mahdollisesti meidän kanssa yhdessä mietitään, että
olisiko tämmöinen kuperkeikkaperhe. Ja sitten kun on päätetty, että me pystytään kuperkeikkaan perhe ottamaan, niin sitten me tiimissä päätetään, että niin kuin yksi periaatteessa ykkösvastuutyöntekijä ja sitten hänelle se työpari. Sitten tuleekin meidän arviointivaihe, joka kestää 2-4 viikkoa. Se ehkä vielä vähän etsii sitä omaa uomaansa, että mikä se olisi. Sitä arviointivaihetta ennen on aloituspalaveri, missä siis on sosiaalityöntekijä. Siinä on perhe, yleensä koko perhe pyritään ottamaan siihen mukaan. Ja sitten on meiltä ne 2 työntekijää siitä meidän tiimistä. Siinä aloitetaan tekemään perhekuntoutuksen suunnitelmaa yhdessä sen perheen kanssa, missä luodaan niitä konkreettisia tavoitteita sitten, että mitä niistä asioista siellä kotona halutaan muuttaa. Siitä käynnistyy meidän kotikäynnit. Tapaamisia perheen kanssa sovitaan noin 3 kertaa viikkoon siinä alussa. Ja tarkoituksena on se, että tutustuttaisiin mahdollisimman hyvin siihen perheeseen ja perheellä olisi mahdollisuus tutustua meihin. Ja tavallaan, että se perhearki tulisi näkyville, että osattaisiin tavallaan tarttuakin niihin oikeisiin asioihin ja puhua perheen kanssa niistä oikeista asioista. Ja sitten meillä on ollut semmoinen tapa, mikä on koettu oikein hyväksi, että perhe keksii itselleen semmoisen ikään kuin semmoisen oman nimen, minkä sitten myös pohjalta voidaan perustaa semmoinen WhatsApp-keskusteluryhmä. Ja tämän 2-4 viikon aikana perhe itse ja sitten meidän kuperkeikkatiimi voi arvioida niitä esimerkiksi perheen voimavaroja ja sitten sitä sitoutumista, koska tämä meidän työskentely tarvitsee sitä, että perhe on itse nimenomaan valmis sitoutumaan siihen. Sitten sen arviointivaiheen jälkeen meillä tulee yleensä tavallaan semmoinen arviointipalaveri, jonka jälkeen sitten päätetään siitä työskentelystä, että millä tavalla sitä lähdetään aloittamaan. Ja siinä on tärkeää nimenomaan just se perheen kuuleminen ja mitkä on ne perheen omat ajatukset siitä. No niin, ja sitten onkin se työskentelyvaihe, joka on tietysti määritellään se siinä alussa, että se on lähtökohtaisesti 3-6 kuukautta. Joka tapauksessa se työskentelyä arvioidaan koko sen matkan ajan, mutta että vähintään 3 kuukauden välein myös ihan niin kuin asetutaan saman pöydän äärelle ja tuumaillaan, että miten on niitä tavoitteita asetettu ja saavutettu. Eli me ollaan kanssa ajateltu niin, että ne tavoitteet pitää olla ihan tosi konkreettisia, että se ei riitä, että tuetaan vanhemmuutta, vaan siellä pitää olla selkeästi jotakin konkreettista tavoitetta ja ne lähtee siitä, että mitä perhe itse niin kuin toivoo, että muuttuu. Ja myös tässä on tärkeää, että me jotenkin tajutaan se, että muutostyöskentelyssä niin me ei voida muuttaa kerralla kaikkea. Meidän on niin kuin yhdessä mietittävä, että mitkä ne on ne ensisijaiset ja tärkeimmät, mistä me lähdetään. Ja sitten niin kuin voidaan taas lisätä sen jälkeen, mutta et kerralla ei voi muuttaa kaikkea. Ja se täytyy olla tosi konkreettista. On tosi epäreilu perheelle, että sanottaisiin, että teidän pitää nyt muuttua, että lapset ei voi hyvin tai jotakin muuta. Vaan se täytyy olla todella konkreettista sitten, että mikä se asia on, mikä vaikka parantaa sitten oikeasti konkreettisesti lapsen hyvinvointia. Ja niitä peilataan koko aika tässä työskentelyvaiheessa. Se, mitä kaikkea tuolla työskentelyvaiheessa tapahtuu, niin se on hyvin perhekohtaista. Sitä pyritään räätälöimään sellainen perheelle sopivaksi ja niiden tavoitteiden mukaan erilaisin keinoin. Ja tässä totta kai se palvelutarpeen kartoitus on tosi tärkeä, että meidän työskentelyn ei ole tarkoitus lopettaa olemassa olevia, jos ne on oikeasti perhettä auttavia ja tukevia. Mutta joskus voi olla tarpeen lopettaakin jotain, joskus voi olla tarpeen taas tuoda tilalle jotakin. Ja näitä kartoitetaan ikään kuin koko tässä työskentelyvaiheen aikana. Ja väliyhteenveto tehdään tosiaan 3 kuukauden välein, jolloin aina palataan niihin tavoitteisiin. Ja tässä on tärkeää se, että kuullaan myös perheenjäseniä, jokaista yksin ja erikseen, että mitä he itse ajattelevat, että onko tästä työskentelystä hyötyä ja mitä suuntaa mennään.
Joo, eli sitten kun tämä työskentelyvaihe on siellä loppupuolella, niin ruvetaan jo pikkuhiljaa puhumaan siitä lopetus- ja ylläpitovaiheesta, joka me itsestään sanon vähän, että se on tämmöistä saattohoitoakin, saattohoitoa siinä mielessä, että siinä sitten niin kun, joskus se on ilon aihe, ja joskus sitten se voi olla myös se eron ikävyyskin siinä toisaalta mukana. Tässä lopetus- ja ylläpitovaiheessa niitä tapaamisia on harvemmin kuin tuossa työskentely- tai aloitusvaiheessa, ja yhteydenpitoa voidaan pitää vaan pelkästään esimerkiksi puhelimitsekin, ihan miten perheen kanssa sovitaan. Ja tässä nyt tämän ylläpitovaiheen aikana, niin kuin tässä sanottankin, niin on niiden tavoitteiden, saavutettujen tavoitteiden ylläpito ja vielä edelleen vahvistaminen. Ja sitten myös, että ei se perhe jää meidän tämmöisen tiukan kuntoutusjakson jälkeen yksinään, niin siinä sitten myös sovitaan konkreettisesti, että mikä on se palvelu tai ihminen, johon tämä perhe voi olla yhteydessä, että ei kukaan perhe ei jää niin kuin meidän työskentelyn jälkeen täysin yksin, että jää vähintään se henkilö. Esimerkiksi voi olla sosiaalityöntekijä ja joskus jopa voi olla, että siirtyy sitten varhaiseen tukeen, jos on sattumoisin tullut varhaisen tuesta. Että tavallaan etsitään se tuttu ihminen mielellään siihen sitten meidän jälkeen. Ja aina tehdään toi loppuyhteenveto, niin kuin niitä väliyhteenvetojakin. Ja sitten loppuyhteenveto käydään perheen kanssa läpi. Ja se sisältää myös niin kuin tavallaan niitä suosituksia perheelle ja sen työskentelyn kuvausta. Ja meillä on selkeä alku. Ja sitten meillä on myös selkeä loppu, eli lopetuspalaveri. Toki me voidaan lopetuspalaverissa vielä sopia, että koko perhettä vaikka tavataan yhden kerran tai mitä nyt on. Kerätään asiakaspalautetta, että nämä asiakaspalautteet, ja nämä on erittäin tärkeitä meille sillä tavalla, niin kuin tässä tuli esille, että tällä hetkellä on 2019 tavallaan tämä palvelu, että saataisiin jotenkin sitä vaikuttavuutta tuotua esille niiden asiakaskokemusten kautta. Ja tosi hienoa, että tämä tutkielma myöskin tulee ehkä sen tueksi. Ja siirrytäänpä sitten ihan näihin ensi asiakkaiden kokemuksiin. Joo, eli niin kuin alussa tuossa sanottiinkin, että ei olla oltu kuin vasta se puoli vuotta, mutta on me jotakin asiakkaiden kokemuksia onneksi saatu kasattua. Ja yksi niistä on semmoinen kuin kalenterointi helpotti sitoutumista. Eli meidän työskentely, kun se alkaa, niin me katsotaan mahdollisimman pitkälle niitä meidän tapaamisia sen perheen aikataulun, oman aikataulun mukaan, että mikä heille soveltuu. Niin se on helpottanut monen perheen arkeen. Sitten tuolla on tuommoinen, että hyvä, että tämmöiset mahdollistetaan kotiin. Tästä me ollaan kuultu, että joka tapauksessa kotiin vietävänä tämä tämmöinen palvelu on tosi hyvä, että monesti vanhemmat ja perhe on aika uupunut jopa siihen, että pitää niin paljon liikkua ja mennä joka paikkaan, vaan että joku tulisi vähän rinnalle katsomaan, että mikä siellä nimenomaan siellä omassa ympäristössä olisi hyvä muuttua, jotta se arki helpottuu ja se vuorovaikutus siellä kotona lisääntyy. Että on koettu hirveän hyvänä se, että myö tullaankin sinne kotiin. Seuraava kommentti ei ole kovin imarteleva, mutta siihen onneksi liittyy sellainen positiivinen asia. Eli tässä asiakas oltiin siinä aloitusvaiheen, olisiko mennyt vajaa kuukausi, se alle 4 viikkoa joka tapauksessa. Ja sitten kysyin, että miltä sitä on tuntunut. Niin hän esitti sen näin, että en olisi ottanut palvelua, jos olisin tiennyt, mistä on kysymys. Ja ihmeteltiin sitä tavallaan tosi kovasti, että koska oli aloituspalaveri ja oli tämä lähete käyty läpi. Ja niin kuin tavallaan oletettiin, että asiakas kyllä tietää, mistä on kysymys. Mutta hän ajatteli, ja me ruvettiinkin miettimään sitä, että hän vähän niin kuin meitä, niin kuin, että lähettekö lasten kanssa ulos. Ja tämmöisen vähän niin kuin hän ajatteli, että me ollaan kotipalvelu, lastenhoitoapu, että vanhempi saapi niin kuin sitä omaa aikaa. No, sitten kun tavallaan tuommoinen, niin
kysyi, että no miltä nyt tuntuu, että, niin kuin, että kun tämä nyt ei ollutkaan sitä. Että meidän tehtävähän kuitenkin tukea sitä vanhempaa toimimaan, että me ei tehdä mitään puolesta. Ja sen takia se vaatiikin vanhemman voimavaroja. Niin sitten hän kuitenkin oli tyytyväinen tähän palveluun ja tavallaan siihen, että rupesi huomaamaan niitä niin kuin muutostarpeita. Että tavallaan, vaikka oli ehkä väärin käsittänyt, niin tässä aloitusvaiheen aikana ehkä se motivaatio sitten kuitenkin sieltä löytyi ja halu muutokseen. Sitten semmoinen ihan kiva palaute on, että olette ihan kivoja. Sitten on arjen asioiden jakaminen on tärkeää. Ja tämä on kyllä itse asiassa kuulunut niin aikuisten, vanhempien kuin lastenkin suusta. Ja se WhatsApp-ryhmä, josta me tuossa äsken puhuttiin, niin tämä on toiminut itse asiassa tosi kivana sellaisena väylänä, että perheet laittaa meille pitkin päiviä ja iltoja kuvia vaikka siitä, että hei me paistettiin lettuja tai hei me käytiin ulkona vaikka satoja, jes. Ja se jotenkin toimii semmoisena voimaannuttavana ja aivan ihanaa on ollut nähdä se, että perheen jäsenet keskenään ei välttämättä ole koskaan perustanut aikaisemmin tämmöistä ryhmää, missä he voi jakaa kokemuksia ja muita. Että on ollut kauhean liikuttavaa, kun esimerkiksi yhdessä perheessä äiti on ruvennut semmoisia hyviä, positiivisia viestejä ja sanoja lähettämään sinne perheelle. Ja se on toiminut tosi hyvänä. Ja murrosikäiset on vähän niin sanotusti vähän suppeampaa se palautteen antaminen arjessa, mutta sitä kysyy, niin esimerkiksi perhetyö on tärkeä, joka meille kuitenkin tavallaan viestittää sitä, että tälle nuorelle on se perhe siellä tärkeä. Ja. Sitten on taas tämmöinen, ei ehkä niin imartelevasti sanottu, että te tuutte sotkemaan meidän arjen, joka oli mun mielestä oikein hyvin sanottu meille. Siitä me päästiin perheen kanssa keskustelemaan, että tullaanko me oikeasti sotkemaan teidän arki? Onko meidän se aika, mitä me teillä vietetään ja pyritään yhdessä siihen muutokseen, niin onko se sitä, että se sotkee? Ja sen keskustelun jälkeen tämän kyseisen perheen kanssa, niin se on ehkä vähän se ajatus muuttunut, että ei se mennytkään ihan niin. Mutta tämä oli todella hyvä avaus sille keskustelulle sen perheen kanssa. No tämähän on tietysti ihanaa. Me ollaan kuultu usein ja me ollaan ihan nähty omin silminkin, että lapset on odottanut meitä. Meillä on siellä ikkunassa aika monasti sellaiset ihanat silmäparit kattelemassa, kun tullaan. Ja se on myös kauhean voimaannuttavaa aikuiselle, että tavallaan mekin voidaan nähdä lapsessa sitä hyvää. Ja me pyritään koko aika meidän työskentelyssä erityisesti sanottamaan sitä hyvää. Ja jos joku näkee omassa lapsessa hyvää, niin on vanhempanakin helpompi tavallaan nähdä ja vahvistaa sitä hyvää. Ja voimaannuttaahan se, lapset on ihania, kun he on olemassa. Joo, meillä aika loppu varmaan näittekin, että tätä sit muutamia niin kuin meidän kokemuksia, mutta ihan nopeasti toi, voitko soittaa meille huomenna, ja tämmöinen asia on lähinnä sitä, että tavallaan se perhe luottaa meihin ja tavallaan riittää jo jossakin vaiheessa, varsinkin tuolla lopetusvaiheessa voi olla, että haluaa vaan sen varmistuksen, että onko nyt, niin kuin, teinkö minä oikein, tai tavallaan jos on neuvottu perhettä vaikka lapsen käyttäytymisen haasteellisissa tilanteissa tekemään jotenkin, niin ne vaan, että miten minä onnistuin. Tästä itse asiassa yksi pallukka puuttuu ja se on, että tulitte liian myöhään. Ja oikea-aikaisuus on tosi tärkeä juttu. Missäs minulla on? No sitten kun aikaa juostaa vähän sen kiinni, niin vaihoin jo ton Dian tuohon, eli meidän perhekuntoutuksen työntekijöiden kokemuksia. No joo, tuossa on ensin tuommoinen kuin perusasiat kuntoon, ja se on kyllä meidän niin kuin kuperkeikkatyöntekijöiden yksi ihan johtotähti se, että nukkuminen, syöminen, ulkoilu ja ihan perusasiat kuntoon, niin siitä saadaan jo paljon hyvää aikaiseksi. Ja tämä työskentely vaatii sitä pitkäjänteisyyttä, että tavallaan voi olla, että perheellä on ollut tosi paljon erilaisia asiakkuuksia ja voi olla, että ei näytä, että sitoutuu, niin kuin kerron sen esimerkiksi, että siitä huolimatta niin kuin voi tapahtua sellaisia ihmekkään muutoksia, että sitä sitoutumista löytyykin vaikka. Toki voi muutenkin toisinkin päin käydä, mutta se vaatii kyllä pitkäjänteisyyttä, koska se muutostyöskentely on todella hidasta.
Ja yksi, mikä on tärkeää, niin on tiiviit tapaamiset perheen kanssa. Et ei tule liian pitkää väliä, ei koko perheen tapaamisille, eikä etenkään, jos varsinkin kun on pieniä lapsia, niin on tärkeää, että tavataan tiiviisti. Ja täälläkin tulee tämä kalenterointi. Se on tosi tärkeää. Me viedään perheelle hyvissä ajoin useamman viikon tapaamiset. Me tiedetään, perhe tietää, lapset tietää, kaikki tietää, niin se on helpompaa. Ja me tehdään kalenteri ihan näkyväksi. Aika monessa kodissa se on siellä jääkaapin ovessa. Pyritään huomaamaan hyvää, että aika paljon me käytetään lähestulkoon kaikissa perheissä semmoista lomakkeista, että vahvuudet ja huolenaiheet. Eli niin kuin tavallaan ponnistusta saa niistä. Jokaisessa perheessä on niitä hyviä asioita, mistä on hyvä ponnistaa eteenpäin. Tunteiden sanottaminen on yksi, mikä on ollut myös tosi tärkeä. Se, että jokaisella perheenjäsenellä olisi oikeus sanottaa niitä tunteita, ja me harjoitellaan sitä varmasti ihan joka kerta, että jokaisen ääni tulisi kuulluksi ja että perheessä opitaan ottamaan myös huomioon joka ikisen perheenjäsenen tunteet. Tärkeää on tulla näkyville, eli asiat perheessä, että ne tulisi näkyviksi ja etenkin, että se lapsi siellä, mikä siellä keskiössä on, niin tulisi näkyville. Arjen pienten asioiden merkitys, että joskus ne muutokset siellä perheessä voi tuntua vaikka meistä työntekijöistä, että ne on niin kuin tosi niin kuin pieniä ja vähän merkityksellisiä, mutta ne voi olla perheellä niin kuin tosi merkityksellisiäkin. Eli aika loppu. Joo, mutta tietysti jos, onko se yksi minuutti ihan sitä, että jos haluatte tästä kuperkeikasta jotakin kysellä. Joo, no niin. Mennään sitten viimeinen. Niin, ja tuossa oli, no sanotaan. Tässä oli vielä lopuksi tämmöinen siitä, että se muutostyöskentely on aina aika haastavaa ja hankalaa. Ja ehkä tämän päivän teemana on täällä ollut siitä, että me tehtäisiin moniammatillisesti töitä ja muutostyötä ja me ollaan tässä LAPE-hankkeessa. Ja tämä kuva ehkä on kertoo siitä, että meillä kaikilla, ihan jokaisella, voi välillä virta loppua ja me tarvitaan virtaa joskus toinen toisiltamme. Ja se virran antaja voi olla ihan kuka vaan, että ollaan silmät auki, että joskus perheenjäsen voi auttaa toista, joskus työntekijä toista, parityö, tiimityö, se on tärkeää, mutta virtaahan me tarvitaan kaikki. Kiitos.